Ja man, Lombok My Day, let's go, tervetuloa. Tänään aamukahveilla totta kai ennen surfia. Sitten ajellaan rannalle. Tässä matkalla on aina näitä lehmiä paimenen kanssa. Todella siistiä. Veneellä spotille, Gerupuk Inside. Tsekatkaa nyt nää maisemat. Kyllä kelpaa kuule surffailla täällä. Skobolla takas himaan. Surffi kulki todella jees tänään. Let's go. Sitten paikalliset rontit täällä aina venailee mua, kun mä oon niin kiva ihminen niille. Tää valkoinen tuli kanssa. Sitten nopea pakkaus. Tänään taas pitää vaihtaa huonetta. Tuttua hommaa, mutta tää on helppo nopeasti pakkailla ja heittää kaikki tonne matkalaukkuun. Ja se on vaan menoksi. Adios, Alden. Tällainen pieni komero, 9 € yö. Sitten markettiin lounaalle. Siinä on protskutarjoilu, vähän kasviksia. Todella jees mesta. Varsinkin kun on nyt dietillä, niin katsoo vähän mitä syö. Tällaista tänään, vähän hiilaria ja sitten protskuu paljon. Sitten haetaan nopeasti pyykit ja mennään pre-workout kahville ennen päivän jalkareeniä. Tää on mun main spotti kahville. Tää on todella jees. Look at this. Look at this. It's perfect. Yksi iso burgeri treenin jälkeen, kyllä se on ansaittu. Fire! Some fire! No, no hot! Yeah! It's not hot! 5/5. Sitten vähän iltashoppailua. Täällä on kyllä niin siistejä nämä surfikaupat. Tänään ei kyllä tarttunut mitään, mutta aina kiva vähän window-shoppailla täällä. Iltapalaksi vähän kanaa ja kananmunia. Saadaan tarpeeksi protskua ja kookosvettä ja 1 banaani. Tyttönen pistää, niin pistäkää tiikeribalsamiin, niin ei kutise.